Huomenta. Mä oon tässä just valmistautumassa töihin. Mulla on tänään mun kolmas työpäivä. Ja on siis perjantai. Eli tänään alkaa viikonloppu. Mä oon tässä jo jonkun verran meikkaillut, mutta puuttuu vielä kulmat. Ja sitten mä ajattelin laittaa tätä highlighteria vielä. Mä kiharsin mun hiukset jo edellisenä iltana. Mä testasin tätä jo viime viikolla. Ja se toimi tosi hyvin. Ja ne oikeasti kesti monta päivää. Nyt täällä on tätä kiharaa, mutta mä en ole vielä tehnyt näille mitään, niin katsotaan minkälaista mä saan niistä. Mä yritän meikata nyt tässä aamusta jo vähän reilummin, koska meillä on illalla meidät juhlat. Ne on niin kuin häät, mutta tämmöiset rennommat. Niin meikkaan jo valmiiksi, koska mulla on aika kiire aikataulu. Mä en muutenkaan ehe ihan siihen alkuun. Niin mä tämmöset vannapäin käymään kotona vaihtamassa vaatteet. Mä en ole vielä kyllä varma mun asustakaan. Mutta toivottavasti mä keksin jotain suht nopeasti. Mä laitan yleensä mun hiuksiin kuivasampoota, vaikka ne on ihan puhtaat. Ja sitten tällaista Promisen boost sprayta. Ja sitten vähän lakkaa välillä. Mutta nämä kaksi on semmoset, millä saa semmosen niin kuin huokkeen lopputuloksen. Tältä näyttää valmis meikki. Mä oon opetellut tämmösen vartin kestävän nopean arkimeikin, jota mä nyt sitten aina aamuisin. Ja sit mun hiukset on nyt tuolla takana, mä laitan niihin lakkaa, niin mä en nyt viitti koskea niihin. Mut nyt mä käyn nopeasti syömässä aamupalaa, mun paikaistava nukkuu vielä, niin mä viitti etelöidä tuolla. Ja sitten mä lähden töihin. Meillä on tälleen perjantaisin aina vähän aikaisempi aamu, niin sen takia lähdin jo aikaisemmin kuin mun paikaistava. Mut on ollut kyllä hauska, kun ollaan voitu mennä yhdessä. Koska normaalisti mä oon vaan jäänyt kotiin, niin tää on ollut kyllä kiva muutos. Mä pääsin just töistä. Ja siis tää on ihan supervaloisaa. Mä jotenkin ajattelin, kun päivällä oli ihanan kirkasta ja mä en ehtinyt tietenkään kuvata mitään. Niin ihan aitoin edelleen. Ja mä menen nyt siis supernopeasti kotiin ja tunnin päästä alkaa sitten ne hääjuhla. Niin pitää äkkiä valmistautua. Mä pääsin just kotiin ja mulla on ihan älytön kiire, mutta mä ajattelin silti näyttää mun asuun, mikä mulla oli tänään töissä. Mä oon jakanut näitä, tai mä ajattelin alkaa jakamaan, tää on ollut vasta kolmas, mutta näitä mun toimistoluukkeja mun Instagramiin. Joten jos et seuraa mua Instassa, niin kannattaa, koska siellä on enemmän sit semmoista arkipäivästä ja jokapäiväistä sisältöä. Mutta tässä on siis mun tämän päivän luukki. Mulla on kaikki muu mustaa, eli musta polo, musta tämmönen oversize blazeri, sit tollaset mustat housut ja sit nää vaaleet bootsit. Nää on mun mielestä ihan superkivat. Nää on saatu Vamskolta ja oikeesti rakastuin. Mä ajattelin vähän freesaa tätä mun luukkia. Hiuksille en aio tehdä yhtään mitään, laitan ehkä vähän lakkaa, et ei tuu semmonen pörrönen. Mutta siis meinkillekään en aio kyllä tehdä yhtään mitään. Vähän korjailen ja ehkä lisäilen joihinkin kohtiin, jos on kulunut, mutta muuten mennään kyllä tällä. Ja kyllä mä veikkaan, että mä ehin onneksi ihan hyvin. Mä ajattelin, että mä voisin tässä samalla vielä, kun ei nyt muuten tässä olekaan kiire, niin puhua tosta mun työstä. Aloitin siis pankissa. Ja mulla on nyt ollut 3 ekaa päivää, tänään on siis perjantai, niin nyt on viikonloppu. Ja tää oli oikeesti ihan superkiva tämmönen kevyempi startti, ettei tarvinnut heti niin kun, tai siis 5 päivää olisi tuntunut varmasti paljon raskaammalta, koska tulee kuitenkin niin paljon uutta koko ajan. Mutta siis niin kun, viihdyin ihan älyttömän hyvin, on jäänyt niin kun, joka päivästä tosi hyvä fiilis. Ja kaikki ihmiset vaikuttaa ihan superihanilta ja mut on otettu niin kun, tosi hyvin mukaan porukkaan. Ei ole tullut yhtään sellainen fiilis, että jotenkin erottuisin joukosta tai olisin sellainen ulkopuolinen. Nämä ekat päivät on siis ollut kyllä vielä tosi sellaista tutustumista ja niin kuin ylipäätään noiden koulutusten käymistä, mutta ensi viikolla pääsen sitten aloittamaan noita ihan niin kuin töitä vähän kokeileen. Ja totta kai siis kestää tosi kauan, että mä opin ton duunin. Mutta siis kokonaisuutena tuntuu niin kuin, että mä tein tosi hyvän valinnan. Että mä nyt menen lähin päivätöihin ja mä oon tosi innoissaan ylipäätään niin kuin finanssialalla kehittymisestä tällä hetkellä. Ja se on ollut jotenkin tosi kivaa vastapainoa nyt tälle, niin kuin kuitenkin oli vuoden yksin
yrittäjänä kotona, niin ihanaa, että on tollanen niinku ihana tiimi ja tota, just, että näkee ihmisiä päivittäin, niin se on kyllä tosi iso muutos mulle. Ja ylipäätään nyt siis mun arjesta, niin nythän mä oon joka päivä töissä 9-5. Eli muuttuu tosi paljon toi, kun mä olin joka päivä kotona. Niin, että oikeasti siis, jos te mietitte, että miksi tää nyt on näin iso juttu mulle, tää, että mä aloitin työt, niin just sen takia, koska mun arki muuttui niin kun ihan kokonaan. Mulla on myös tällä hetkellä ihan superhyvä fiilis somesta yleisesti. No ylipäätään tästä YouTubesta mä oon tosi innoissaan, mutta yleisestikin on saanut tosi paljon ihania kommentteja teiltä, että olette olleet jotenkin superaktiivisia nyt viime aikoina. Varmaan se myös vaikuttaa, että mä oon ollut itsekin aktiivisempi, niin se on ollut tosi kiva huomata ja se tuo jotenkin tosi paljon niin kuin kivaa fiilistä mulle itselle arkeen. Mä lisään vielä poskipunaa, koska sitä nyt ei vielä näköjään ollutkaan tarpeeksi. Mä oon jotenkin ihan koukussa tähän. Mun mielestä näyttää ihanalta, varsinkin kun sitä laittaa tuohon nenään. Tulee jotenkin niin paljon väriä kasvoille. Nyt varsinkin talvella. Mä haluaisin, että näissä semmoset kuohkeet, mutta ei pörröset. Mä en tiedä, miksi mulla suoristuu toi oikea puoli niin kuin nopeammin. Musta tuntuu, että mulle käy aina silleen. Mutta hiukset näyttää nyt tältä. Laitoin vähän sitä volyymispreitä lisää. Ja nyt mä otan vielä vähän lakkaa. Tässä on ehkä pikaisin juhlaluukki hetkeen, mutta mä pärjään tällä. Tässä on nyt mun asu, mikä mulle valikoitu, eli sama blazeri kuin mikä mulla oli töissä. Sitten musta toppi, tämmönen vaalea hame, tällainen satiininen tai en mä tiedä mitä toi on. Ja sitten noi korkosaappaat. Tää nyt on tämän mun asukriisin tulos ja mun mielestä tää nyt on ihan hyvä tollaseen niin kuin ilta tapahtumaan. Mulla jäi tässä jopa 10 minuuttia aikaa, niin mä ajattelin, että mä otan vähän jotain ruokaa vielä, koska mulla on vähän nälkä. Mut sit mä tilaan Boltin ja lähden sinne juhliin. Onks meidän maanasemme sitä viikkoa? Ai tuonne? Joo, tuonne. Okei. Okay. Nyt mun tehdään jotain muuta. Ei. Huomenta, ja siis kello on kyllä ihan sikana, mutta tänään on siis lauantai ja mä ajattelin lähteä käymään keskustassa ostamassa vielä parit jutut ja sit mä menen illalla ehkä katsoa mun poikaystävän peliä. Me oltiin eilen siellä juhlissa johonkin ehkä 1:30 ja tultiin sit siitä kotiin ja tota, oli kyllä ihan super hauskaa, mutta on kyllä tosi väsynyt olo, koska menin suoraan töistä käytännössä sinne ja muutenkin just kun oli eka viikko ja muutenkin ollut silleen tosi sosiaalinen koko viikon, niin vielä juhlat siihen päälle, niin kyllä verotti. Mut oli siis ihan super ihanat juhlat ja jotenkin ihanan rennot häät, niin tykkäsin kyllä. Shoppailureissu ei päättynyt nyt kovin hyvin, niin kuin ehkä kamerasta näkee. Mä siis laskin tän kameran siihen penkille, missä mun laukku oli, ja toi näyttö, tai toi linssi, kopsahti tohon mun laukkuun silleen, että se meni ihan pirstaleiksi, niin mä lähden nyt selvittelemään, että saaks tän jotenkin korjattua ja mitä se maksaa. Mutta kiitos kun katsoit tän vlogin, ja muista tilata mun kanava, niin nähdään seuraavassakin videossa.